Hyvää huomenta ja tervetuloa tämän päivän sen videon pariin. Me eilen Jonnen kanssa tehtiin tommonen makutesti suklaista, missä Jonne söi kaiken maailman suklaita ja lähdetään katsoa mikä sillä on tämän päivän fiilis kaupalla. Veikkaa, että voi olla vähän masu sekas. Mut lähdetään. Mikä täällä on meininki? Ihan hyvä, niin mietin vain, tässähän joku logiikka tähän hyllään. Joo joo. Turvattaako sulla maha eilisestä? No pikkusen. Oliko tuo makea muuten hyvä juttu sulle? No ei, en varmaan ikinä nähnyt jos sukua. Niinkö? Joo. Joo joo. Mites tota, uppoaako suolainen paremmin? No se vähän riippuu, mistä olet tehnyt. Ei, mä olen tehnyt mitään. Me vaan niinku kysyin, että jos seuraavaa kertaa ajattelee niinku se suolainen mieluisen. No kyllä me ennemmin söisin suolasta, mutta jos jotakin surströmminkiä on, niin joo joo. No hei tota, jos meikä väsää sulle lounaaksi jonkun pikku pepperön, niin älä syö tuolla mitään muuta. Selvä. Sä oot up for it. Joo, alko pelottaa, että mä en jonkun. No. Katsotaan mitä sieltä tulee. Joo joo. Se on joku jäynäkö siitä. Kaikki on syötävä. Oh, joo joo. No. Älä tule sitten keittiöhön kurkkimaan ennen kuin valmista. Joku chilipeperi. Ei ole mitään. Ihan normi työpaikka lounas. Joo. No meitsi keksii sulle jotain. Selvä. Joo. Jonne haluaa syödä meidän tekemään safkaa. Pitäisköhän se keksiä sille jotakin pientä. Missähän se meidän keittiö Anssi on? Tuolla. Jonne meinasi, että hänelle maistuisi tänään joku suolainen annos. Paremmin kuin mikään makea. Ei mä mene sitäkin me ollaan tehty. Ei pizza. Purilainen. Me luulen, että se purilainen voisi olla aika makea, koska tota, sitä on ehdotettu. Tääks semmonen ihan pieni? Voidaan me meille tehdä. Okei. Okay. Siihen viereen. Tehdään Jonnelle oma spesi. Tehdään sille oma spesi. Tosi iso. Tosi iso. Katsotaan kohta. Joo joo. Me sanoin sille, että teillä asiaa keittiä. Okei, okay, hyvä. No niin. Okei, okay, me päätettiin nyt Anssin kanssa, että me tuunataan sille hamppari. Joo. Tehdään tota niin vähän isompi. Tuossa oli ohjees. 10 sämpylää tulee tosta, niin tehdään 4-kertainen samaa tien. Eli 40 sämpylää. 40 sämpylää, eli yksi iso sämpylä. Miksi se silloin ihan ok? Okei. Okay. Onko se tripla? 4-kertaisena ajattelin kuitenkin. Mutta tuli vähän niinku aloitusjuvahingossa. Mut pihvien kanssa. Ja vedetään 4 pihviä sit siihen vaikka. 4 pihviä. Tai 3 ainakin. Kilon pihveä. Kilo pihveä. Okei. Okay. Pekonia pari kiloa. Juustot, kaikki hörstet, niin kyllä se painaa sen. Okei, tehdäänkö semmonen työjako, että me lähdetään hakemaan nyt niitä kamoja. Meillä on jauhelihat, juustot, majoneesi, sipulit, pekoni. Soossit. Soossitakin majoa. Joo. Olisiko vähän chiliälyä joukkoon? Joo joo. Alas se värkkää tuota taikinaa. Me haen ne kamat ja yes. Homma toi. No niin. Bueno. Alright, tuska. Siinä on pihvitäytteet. Riittääks noin varmasti? No en tiedä. Hei, meillä on mä oon pelkästään niinku kärryllinen menee noihin Jonnen pihveihin ja mausteisiin. Vaan se koho vielä, niin. Niin, eikö on se tuu tuplat? On siinä pari pakettia hiivaa. Tässä on nyt siis, tästä on tuplat varmaan ainakin. Loistava. Ihan hyvä. Hyvä. Täskö meidän sillä aikaa värkätä myös jauhelihamassa? Joo, murek, kyllä. Yes. No niin, siitä lähti hamppari pihvi taikina valmistuu. Onko se 4 vai 5 kiloa? On varmaan 4-5 kiloa. Jumalauta. Tästä tulee kyllä taidetta. Paljon tänne pitäis munia laittaa, mutta katsotaan kohta tilanteen mukaan. Sairasta. Vähän suolaa. Tää musta pippuri ja... Sitten vähän lihaliemiä. Ovin turumia löytyy just hienosti. Nyt siellä varmaan innokkaammat vineen jo, että missä on korppujauho pohja. Jokainen tekee tyylillään. Tuo on ihan niinku tekis tota koko henksulle ruuha. Joo, just vissiin tein niinku viikko sitten mureketta samanlaista määrää. Siinä on pekonit tulossa, niin Jonnen burgeri. Tää on jotenkin levottavan näköinen. Joo, mutta tätä hampparin pekonilla. Mikä? Vähän se, että mikä se JK-vipa siinä on, se on jotakin surströmminkiä välissä ja vetittiin. Ei ole surse. Jotakin tappochiliä. Mikä siinä on se pipa? Ei mikään. Ei, no mikä? Tiedän sinut, se ei voi olla pelkkää koko. Tiedän sinut, niin se ei voi olla pelkkää koko. Miksi se ei voi olla? En mieti, näkee naamasta. Niin kuin lakkaa saamasta.
Tuli aika krispiä baconia. Näin se on, kun Hanssi jättää keittiöön. Oi perkele! Kauppias saatana. Ei, tuo on hyvä. On, se on ihan hyvä. Tiedätkö se Minttu syöpii pelkästään tämmösiä? Asia. Joo, se okay. Ei voi sietää. Tuokin on liian raaka vielä. Kyllä mekin tykkää, että on semmonen rapea, mutta ei nyt tota, tuo menee vähän jo semmoseksi, että... Ei, tuo on Mintu. Joo. Se on semmonen, joka hajoaa niinku. Joo, joo. Mut tässähän justiinsa nämä... Se on ihan hyvä. Joo, jes, hyvä. Oho. Ai, kun tulee nää. Häh? En mieti. Enti. Sai. Mähän tässä välissä lisukkeet, eli ranut. Riittääkö 3 kiloa? 4. Okei, siinä lähti ensimmäinen hampparipihvi paistoon. Tulee melkoinen mötkäle. Tuo on kilon painoinen tuo yksi pihvi. Riittääks? Ei se oo kilo. Voi enemmän kuin kilo. Varmaan kilo kakkonen tai jotain. Oi, ja sitten huvittaa, kun katsoo tätä pöytää, niin siinä on suolakurkut hampariin. Sipulit, juustoa on lähes kiloa. Sitten täällä on totta kai hamppari, ei oo mitään ilman ranuja. 5 kiloa ranskalaisia. Ja tietenkin bigoi. Mut nyt on homman nimi semmonen, että Anssi tuossa koittaa saada tuon pihvin jotain kuin kehjänä tehtyä. Ja meillä on pulla tuunissa. Ja... Tai siis ei meillä Anssin kanssa ole vaan niinku tää... Noniin, palataan. Onko sulla pulla uunissa? Meinais käydä semmonen kardinaalinen moka, että... Juoma unohtu. 12 litraa kokista. Tohon laitetaan. 10 mot. Ja tottakai kun Jonnesta on kyse, niin hän saa juua sen tästä peenispillistä. Kattokaa miltä näyttää muuten nuo sämpylä. Pikkasen nässäkät. No niin, okay. Sitten katsotaan miten Anssi selviytyy, kun pitää kääntää pihvi. Vähän rapsakampi. Mut sinä tykkäät vähän tummemmasta, eikö se näin ollut? Joo, meikäläinen. Se on vähän, jos on Pariis okei, niin sit se ottaa näyttää tummemmalle, mutta eihän se oikeesti. Joo, ja laitetaan sinne keskelle, niin ei sitä huomaa. Se on ikään vaikka nyt on asiakkaat häiritsi vähän tätä tilannetta. Niin. Joo, se on kumma, kun täällä tätä luovaa työskentelyä häiritään. Se on aivan rauhassa tehdä ollenkaan, se on vähän siinä. Kokista, eikö se ole kaikista paras niinku hamppari, ranuilla ja kokiksella? Aika hienot. Vittu, että se on levoto. En kyllä edelleenkään ymmärrä, miksi me laitettiin näihin molempiin tämän sesamikielen. Aika hyvä. Jumalauta. Ai jumma. Oi, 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 oi. Vittu, miten hyvä. On. En kyllä olisi arvot. Aika helmi. Anssi alkaa nyt kasaa sitä hampparia. Kiinni vielä, ei. 1,5 kiloa painaa lautana, eli vähän yli 10 kiloa. Vittu, jes! Sit meni. Sit lähdetään. Hei, sulle tulee evästä. Evästä? Jonne, ei kuulit, sulla on nälkä. Jonne! Ei, se on nälkä. Ei se onko 10 kiloa? Siihen vai? Onko sun vielä nälkä? Siinä on kokista ja... ranskalaisia, 10 kiloa hampurilainen, 10 litraa kokista. Tossa on sulle tuonne kirpaa. No, on hyvä. Noniin. Hauskaa päivän jatkoa. Kiitos, kiitos. Ei muuta kuin bon appetit. Jaha. No tähän syöpii viikko. Eiköhän he uppoa. Täällä oli taisteluvälihmiikki. Mistä tätä syyhän? Ei se olekaan syyä mennä. Aika suola sen pistää. Aika suola. Se on kyllä kaatuukomin tuolta alhaalta. Mikä näiden tikkujen tehtävä? Aika tulinen. Ei mitään. Sehän tuosta väliltä, että ei kaatu.
on vlogeri aika hyvä. Ei siinä mitään, me jätetään Jonne nauttiin tätä hampparia. Me veikkaan, että tätä lienee turha kattoa, että jaksaako se syyä sen vai ei. Älä sano. En sano, mutta mitä sä tykkäät tämmöisestä? Oh, ei muuta kuin pistäkää kommenttia, että mikä seuraavaksi. Sano sekin jotakin kuolematonta. Kuolematonta? Et mulla ennen itteni kokoista hampurilaista syödä. No eihän se Jonne jaksanut syödä sitä itekseen. Opettelee eka syömään raakasuklaata yhden kilon verran, niin sen jälkeen voit siirtyä vähän. Mulla ei päästä tämmönen ruoan ääheinen. Jani, auta siis. Kohta. Noniin. Ei mitään, mietään täältä naukkailen. Tuossa on vielä kokista, jos maistuu. Hyvä lähtö. Monelta olette olla valmis? 12. On mennyt.